Laapotti, moro. Postissa tuli lihasvasara ja nyt päästään testailemaan ja katsotaan nyt minkä näköinen härpäkettä ensinnäkin on. Tää pitää varmaan laittaa tuonne laturiinin. Käytetään laturin kautta ja sitten testaillaan. Mut katsotaan nyt minkä näköinen veijari tää ensin on. Täällä on käyttöohjeita, tekee ei mitään. Sitten täällä on tää ite pistooli. Oho, onpa painava. Mitäs helvetin valurautaa tää on? Siis painaa ihan törkeesti. Tysin, tää on kuin joku helvetin laasera. Se rupes taas laapottiin leikittää. Joo, ei muuta kuin laitetaan lataukseen. Mitäs täällä on? Täällä on jotain. Täällä on tää lihanuija. No, täällä on näitä erilaisia härpäkkeitä, niin kokeillaan sitten, kun saadaan ladattua tää vehi. Hyvä. No niin, nyt päästään testaamaan. Vehi on latautunut ja... sopivas tonkii niskariin, saatana jumis, ettei meinaa perkele pää kääntyy, niin tulee hyvää saumaa tää. Niin kuin sanottu, niin nyt ei opiskella, että miten tää toimii, lähdetään kokeilemaan, vaan... Tai meidän täytyy nää kaikki eri hässäkät kokeilla, miltä nää tuntuu, ja... Lähdetään nyt tuosta pollukasta liikenteeseen. Mites tää tänne menee? Tää kiertely, vaan pitääks tää painaa? Pitäisikö kuitenkin lukee ohjeet? Näköjään se meni ihan painamalla sinne, tai sitten ei, en tiedä, varmaan paskaks heti. Ooh yeah, welcome ladies! Alright. Ai, kun tekee hyvää. Ai saakeli. Ai että, tää on kyllä kova vehi. On kyllä hyvä, on kyllä tosi hyvä. Pää tärisee, saatana. Tärisee mun silmät, kun vielä aina on. Ai. Mitäs tän saa pois päältä? Noin. No ainakin kuula toimii hyvin. Mitäkään tää oikeesti? Vittuu, vedänkö mä tän paskas? No. Kuula on ainakin oikein loista. Kokeillaan nää muut vempaimet vielä. Jatko vielä nyt tsekata tossa kuitenkin ihan varmuudeksi, että lukeeks tossa mitään, miten toi laite, ettei vielä surma nyt ihan perseeseen. Ei tää tietysti lue missään tosta kiinnityksestä mitään. Ai se on tommonen kumitutti vaan, mikä painetaan. Joo. Mitähän täältä? Vähän epäilyttävän näköinen. Täysille vaan. Ai saatana! Oh! Oh my goodness! Ai saakeli, että... Oi vitsi, että on paikat kipiät. Ai että tämähän on hyvä tää haarukka veijä. Oh my god, aivan loistava. No ei mennyt kyllä rahat hukkaan tässä. Jumalauksia tuntuu nyt jo heti, että rupee veri kiertää. Eihän tässä tarvi mihinkään hierojille mennä. Nyt on vaarallisen näköön vei. Oho, mitähän tälle nyt tapaa?
nyt on kyllä pahanne. Nyt ei uskalla paljon painaa. No jaa, ei tää nyt niin paha. Tuo haarukka melkein tuntuu enemmän. Joo. Ihan ok toikki. Ja sit on vielä tää tämmönen... Tämmönen lättänä hässäkkä, niin pitäähän tääkin testata. Tää oi. Mikähän kipiä tossa. Tää tekee ihan hyvää. Oi että. Ai saakeli. On kyllä kova. Nyt en osaa mainostaa, mistä tää oli ostettu, mutta tämmönen kuin Havit. Ja tää maksoi 36 € tai jotain sinne päin. Elikkä ei tää nyt oo kyllä niinku hinnalla pilattu. Ja niinku sanottu, niin tää on ihan tämmöstä metall... Onkohan tää muovi? On tää vissiin muovia, mutta tää painaa ihan helvetisti. Kyllä tästä niinku tuntee, että kyllä tää on kuitenkin hyvä laatune ja muuta. Suosittelen ehdottomasti, jos teillä on siellä niskavaivoja ja ei oo kotosalla ketään hieromassa, niin. Kannattaapi kokeilla. Nyt mie lähden tän kaa leikkimään tonne noin ja hieromaan itseäni. Ei mitään, laapotti kiittää ja kuittaa. Se on.